Moi, ya terbet dulu oleh gosip pengkalender. Dan awas vur, rosa luku nilia ketu tos delta se. Temene yagi ya koi lia delta dulu. Ote tos se iya. Aika hyvin siellä. Ja tos pussiin suu. No, mitenhän se nyt auki? No. Tästä. Näin. Oini. Huivi sille kaulaa. Sille tuu kylmä. My luck. Luistimet jalka. Ja vielä tämä kiekko. Noin, tämmönen tästä tuli. Katsotaan minkälainen luku vitosesta huomenna. Hei hei.